Tervetuloa mielen rauhaan, meren meditaatioon. Kutsun sinua löytämään tiesi mukavaan asentoon, meditaatioasennossa istuen tai makuuteen. Voit nyt sulkea silmäsi, jos se tuntuu mukavalta, ja ottaa hyvän ryhdin sisäänhengityksellä. Sallien olkapäidesi rentoutua ulos hengityksellä. Voit tuntea maan, alustan jalkojesi alla ja rentouttaa myös lantion pohjan ja ne osat, jotka koskevat maata. Voit nyt visualisoida, kuinka tuo maa sinun allasi muuttuukin valkoiseksi hiekkarannaksi. Ja huomaat olevasi kauniilla, rauhaisella rannalla, ihan yksin, omassa rauhassa. Voit nähdä kauniita puita sinun takanasi. Ja ennen kaikkea huomaat meren, sinisen meren, kauniit aallot, jotka saapuvat lempeästi rantaan ja taas sulautuvat takaisin syvään mereen ja sen hiljaisuuteen. Samalla tavalla ajatuksesi saapuvat tietoisuuden rannalle. Voit huomata ajatukset, kuinka ne katoavat takaisin hiljaisuuden mereen, ne huomattuasi. Voit tarkkailla omaa hengityssäsi, kuten meren aaltoja, jotka saapuvat sisään rannalle ja palaavat takaisin ilman mereen ulos hengityksen mukana. Voit sallia näiden meren aaltojen rentouttaa sinua yhä syvemmin. Voit sallia hengityksen ja kokemusten virrata sinun tietoisuuteesi, aivan niin kuin rannalle aallot virtaavat. Ja voit tietoisuudesta käsin tarkastella, miten kaikki kokemukset sulautuvat taas takaisin hiljaisuuteen, niin kuin aallot valtamereen.
Voit huomata hengitysten aaltojen välissä olevat tauot ja tuoda huomiosi noihin pieniin hiljaisuuden hetkiin. Voit sallia itsesi rentoutua yhä syvemmin uloshengityksellä ja tuntea, kuinka kellut läsnäolossa, niin kuin meren aalloissa, jotka lempeästi sinua kuljettavat. Tuoda huomiotasi sormenpäihin ja varpaisiin ja tuoda sinne pientä liikettä. Voit pyörittää hieman olkapäitäsi ja avautua yhä syvemmin kehoon tässä ja nyt. Palaten takaisin tähän tilaan, jossa fyysisesti nyt olet. Kiitoksia, kun lähdit kanssani mielen rauhaan merenrannalle. Olkoon tämä rauha ja hyvä olo mukana koko sinun päivässäsi tai illassasi. Kiitos, kiitos, kiitos.